Jaa, ja tervetuloa Mikä Keissi -podcastin pariin. Meillä on rahamokat tänään aiheena, mutta ennen sitä mä haluan käsitellä ton off the camera käydyn keskustelun. Jesse kysyi multa, että katsonko mä hentaita, niin onhan se nyt, tai niin kuin, että voitko sä kutsua itseäsi mieheksi, jos et sä katso japanilaista animoitua lonkeropornoa? Toi kuulosti kauhean irrotetulta kontekstista. Siis mä näin, sä esittelit sun iPadia, ja siinä oli joku tällainen anime-hahmo, tyylinen nainen. Ja sit mä kysyin, että mikä toi homma on, että katotsa jotain, katotsa siis, sit mä en muista mihin se keskustelu meni, sit mä kysyin, että katotsa siis hentait. Sit sä sanoit jotain, ja mä kysyin, mikä on hentai, koska se ei ollut mulle ihan tälleen selvää, niin sit sä avasit mulle, mitä se on. Haluatko sä nyt avaa kaikille? Kyllä mä sanoisin, että hentain katsominen kuuluu ihan niinku, että se on niinku miehisyyden niinku kulmakivi lähinnä. Ei oikeasti, en katso hentaita, enkä kuluta pornoa muutenkaan, mutta meillä on rahamokat jakso tänään. Milloin viimeksi olet mokannut rahan kanssa? Vaikea sanoa. Onhan sitä tullut tuossa mokailtua kyllä. Vähän ehkä pienemmältä. Mä oon tästä maininnut aikaisemmin Mikä Keississä, mutta mitäs, onko se sun mielestä rahamoka laittaa 2000 euroa League of Legends -skineihin? Mä en edes vastaa tohon. Niinku siis, haluutko siis tyhmä vastauksen? Sillain jos kymppi on pahin moka, mitä kukaan on ikinä tehnyt, ja nolla on ei moka lainkaan, niin kuin iso moka on laittaa 2000 euroa League of Legends -skineihin? Siis tyhmiä kysymyksiä saa vaan tyhmiä vastauksia, sanotaan näin. Mut mä sanon sen... Sä oot kyllä niinku tyhmä vastaus, botti. Sä oot oikein automaatti. Tiedätkö, kun vipuu vaan vääntää, niin tyhmä vastaus tulee pihalle. Ja sä oot se, että kun vipuu vääntää, tulee vaan tyhmä kysymys aina tyhmän kysymyksen jälkeen. Niin. Siis tajuuksä, niin. Jos meidät laitetaan niin. Niinku vastakkain jonnekin, tiedätkö, niinku aulaan, niin me ollaan loputon luuppi, vittu ikiliikkuja, tiedätkö, mut tulee tyhmä kysymys ja sulta tulee tyhmä vastaus, ja sitten laitetaan mikki siihen keskelle ja Mikä Keissi -nimeksi, siinä on hitti tuote podcast. Se oli siinä. Matrix on nyt breikattu. Escape siis, the Matrix. Siis saa käyttää. Joo, oikeesti. Me keksittiin tässä nyt oikeesti Yleisradio hitti tuote. Tyhmä kysymys, botti, ja tyhmä epäironisesti paras tuote. Vittu. Ai, ai, ai. Taso ai, ei ole hirveän korkealla. Ai, ai. Joo. Mä sanoisin asteikon 0-10, niin... 2000 euroa skineihin. No 2000 euroa loppupeleissä, jos katsoo niinku elämän mittainen summa. Varovasti 2000 nyt euroa, niin... Se ei ole niin iso raha, mutta se on iso raha käyttää tollaseen. Mä sanoin, että toi jossain kutosen kohdilla. Kutonen. Mikä olisi kymppi? Mikä olisi kymppi moka? Joku, että sä lähetät rahaa kymmeniä tai satoja tuhansia euroja Nigerian prinssille. Ei, mut oikeesti niinku, mieti jos sä olisit tämmönen ulkomainen prinssi ja sit sul olisi Suomessa joku niinku kaukainen sukulainen, jolla sä haluat siirtää rahat, niin miten sä saat niinku ne... Miksi mä haluan siirtää rahat Suomeen kaukaiselle sukulaiselle? Ihan siis from the heart, niinku sydämestä. Ei, kiitti bro. Sen takia susta ei ikin tuu prinssiä. Ei, siksi musta ei tule prinssiä, koska mä oon syntynyt työläisperheeseen. En siniveriseen. Tarkoittaako siniverinen niin kuin aatelista? Joo. Okei. No kerropa mulle nyt joku rahamoka. Siis sähän oot tämän podcastin niin kuin massimies, niin kyllä sunkin on joskus. Miten niin mä oon massimies? Sä oot massimies. Kummalla se Rolexi nyt on kädessä? Ei oo. Mulla on tää Apple Watch 4. Sulla on kalliimpi. Mulla on Apple Watch 4 tässä. Sulla on enemmän painet sun rannessa kuin mulla. Ranteessa kuin mulla. Painetta ranteessa. olisiko sulla... meillä on myös, uskokaa tämän jälkeen, niin kuuntelijoiden tarina. Otetaan yksi kuuntelijoiden tarina. Otapa kuuntelijoiden tarina, miten he ovat mokanneet rahan kanssa. Niin mä voin antaa sitten... tällä mun itse keksimälläni 0-10 asteikolla, niin arvosanan, että kuinka pahasti?
tässä on nyt mokattu? No tässä on muutama. Kesän aikana olin 2 eri työpaikassa. Sain yhteensä about 2000 euroa. Palkka kesti käytännössä noin 1 viikon. Fifaan meni hukkaan varmaan muutama satanen. 2 tonnia. Siis mä sanon tän tähän näin. Sä puhallat 2 tonnia viikossa. Ja sä oot ihminen, kenelle ei ole niinku muita tuloja kuin sun kesätyö. Miten sun kulutustottumukset on tollaset, jos sä et ikinä saa rahaa? Siis kyllähän se, kyllä mä oon huomannut, että kilahtaa oikeesti huolella nuppiin niinku jotkut ensimmäiset lomarahat, kun mä sain. Tiedätkö, että sulla tuli niinku semmoinen 2 tonnia, tai no niinku, siis no, merkittävä summa, niinku käytännössä löysää. Sehän pamahti niinku, tiedätkö, rakettipyllyyn. Niinku, että lomarahat ylipäätään, niinku mun lomaraha-aikojen historiassa, niin semmoista kuukautta ei oo, että ne olis niinku säilynyt. Ne on, ne räjähtää aina. Oikeesti kiinari sieraimessa. Tarvitsä lisää näitä? En. Ei käytännössä moka, mutta 9-vuotiaana ostin 1 000 Clash Royale gemejä iskän kortilla, kun pädillä oli iskän kortti. Ja faija huomas vasta, kun pankista soitettiin, että onko sun kortti varastettu. Onko tän 9-vuotiaan vai sen faijan moka, että jättää oman korttinsa? Faija. Ja jos niin kysytään vakuutusyhtiöltä myös, niin se on faijan moka. Tiedätkö, missä vaiheessa vakuutusyhtiö korvaa vaikka tollasen asian, että sun lapsi on ostanut luottokortilla tai pankkikortilla tai millä vaan, niin jotain pelin sisäisiä tavaroita tai muita? No. Siinä vaiheessa, jos siinä laitteessa on salasana ja tää lapsi on ohittanut sen salasanan. Tää on ihan vakuutusyhtiön yksi mun tuttu, niin silloin käynyt sama juttu, niin vakuutusyhtiöltä tuli tollainen päätös, että et saa mitään rahoja takaisin, koska sinulla ei ollut salasanaa sinun käyttäjällä, vaan no, sinne pääsi suoraan sisään. Todistaa? En mä tiedä. Tämä vaikuttaa siltä, että sä oot oikein niinku perehtynyt tähän asiaan. Näin mä kuulin, mutta en osaa sanoa sen tarkemmin tosta asiasta. Mutta onko rahamoka dokata 8 vuotta ja käyttää kaikki rahat alkoholiin? Joillekin on, joillekin ei. Mutta jos sä 8 vuotta dokaat, niin kyllä se sitten alkaa, niinku, se on ehkä semmoinen 2/10 moka. 2/10 moka? 2/10 moka. Mitä se on? Oh, joo. Ei siis, mähän tunnetusti kannustan kaikkia. Et jos sulla on niinku 2 viikkoa tiliin, sulla on semmoinen 30 euroa tilillä, niin sä saat kokkikartanon lihapullat ja kontin kaljaa. Ai, mut meinas katkee suoni päästä. Kokkikartanon lihapullat ja kontin kaljaa. Sillä selvii viikon. Tuo, tiedätkö, yksi lihapulla päivässä? Silleen vielä uudelleen lämmittää se koko paketti aina kerralla. Joo, joo. Lämmittää, sit syö 1, laittaa takas jääkaappiin, lämmittää, syö 1. Pienellä aasin sillalla lämmittämisestä, niin ostin Gortier-tuotteen. Ei toi ollut edes vitsi, miksi mä nauroin? Mut siis air fryer. Okei. Okay. Kiertoilmakypsennin, näin suomalaisittain. Tiesitkö, että se on suomen kielen nimi? Kiertoilmakypsennin. Täältä kuulitte sen ensimmäisenä. Ja niille, joille ei kiertoilmakypsennintä ole, niin mä voin olla nyt niiden puolesta puhuja. Nimittäin ainoat valitukset, mitä olen airfryereista ikinä kuullut, on se, että ei ostanut tarpeeksi isoa. Koolla on väliä tässä tilanteessa. Tämä oli nyt mun puheeni airfryerien puolesta. Onko koolla väliä muissa tilanteissa? Monessa tilanteessa kyllä. Okei. Okay. Mikä on sun pahin rahamoka? Luottokortti. Joo. Nyt se, siis mun piti hetken aikaa kelata, että onko toi niinku 2 tonnia skineihin, niin onko se, mutta ei se kyllä ole. Nimittäin ehkä olin joskus kertonutkin, mutta ei sillä väliä. Vuosi oli kivi ja peruna. Varmaan Pasilan
Pasilan ei niin terveellisessä yksiössäni, missä oli kaljakonttivuori kattoon asti kirjaimellisesti. Siis tossa vieressä vai? Tossa vieressä. Ei silloin... se ollut yksi. Oliko se yksi? Se oli yksi. Se oli yksi, joo. Joo. No, jos vaatikomero lasketaan huoneeksi. Joo. Mutta siellä... Se on se kummitteleva talo. Se, siellä kummitteli, joo. Niin siellä budjasi ja sitten pankista soitettiin. Että on WhatsApp. Onkos Rantamaan herralla pankkiasiat kunnossa. Mä oon itse asiassa ihan hyvässä kunnossa, mutta mä voisin tuon luottokortin, että semmoinen vähän niinku himottais homma. Tai ja se on sellainen selvä homma, että pistää sun luottokortti tulemaan, että mä kattelen täältä vähän millaisia rajoja me sun saadaan ja se hetki alkaa näpyttelisiä. Että sä oot, joo, että miltäs kuulostais, me pistetään sulle tämmönen 10 kilo kortti. Ja mä repesin siihen puheen, että älä nyt jumalauta! Mulle pistä 10 kilon korttia. Tajut sä oikeesti, mä fuckappaan mun koko elämäni, niin kuin teet sillä. Ja sit se oli, että jaha, no millainen summa pistää, vaan pistä vaikka 3 tonnia. Pistä 3 tonnia, niin että niin et, jos mä sen kusen, niin sit sen mä pystyn ehkä maksaa takaisinkin vielä niin 10-20 vuodessa Ylen palkoilla. Niin selvä, 3 tonnin kortti, ja siinä sit kestää muutama päivä, kortti tulee postiin. Mä nostan sen sieltä kirjekuoresta, ja mä katon sitä 3 000 euroa mun käsissäni. Ja tiedätkö, kun luottokortti on semmonen fucked up juttu, että se tuntuu ihan täysin vastikkeettomalta rahalta. Mm. Ihan niinku sulla olisi ilmasta rahaa niinku 3 tonnia tässä. Mm. Niinku tämmönen girl math -tyyppinen juttu. Tää ei ollut sit mun keksimä termi, tää on ihan yleisesti käytetty. Ja käytän sitä itsekin. Mä katon sitä korttia. Räpäytän mun silmiäni ja se on tapissa. Se on tapissa. Mä katon tällain ympäri mun kämppää. 3 tonnia meni. I got fucking nothing. Mulla ei ole mitään näyttää siitä. Paitsi ne kalja, tyhjät kalja. Ne oli jo valmiiksi siellä. Ah, okay. Ihan oikeesti, jos niinku tyhjillä kaljakonteilla olisi joku niinku business, niin mun ei tarvis käydä täällä päivätöissä. Mutta 3 tonnia napsahti saman tien. Aivan niinku välittömästi. Täyteen. No, sit kävi semmonen juttu, että mä tarvin lisää rahaa. Niin mä siinä apissa niin nostin sitä rajaa. 3500. No, arvaa mitä? Napsahti heti täyteen. No, sit mä nostetaan vähän lisää vielä. 4 tonnia. Arvaa mitä? Napsahti heti täyteen. Sit mä ajattelin, ei vittu, nyt tää alkaa menee vähän kuumottavaksi tää niinku juttu. Tiedä, että aina napsa... kun sä nostat, se vaan napsahtaa vaan uudestaan. Se napsuu niinku saman tien täyteen. No, sit mä olin, no okei, kerran vielä. 4200. Saman tien täyteen. Ja sitten, luojan kiitos. Siis en nyt mainitse pankkia, mutta niinku kiitos, että teitte sen. Silloin se ärsytti. Mm. Mä koitin vielä kerran nostaa, ja sieltä tulee, että joo, nyt rantamaan. Nyt rantamaan niinku rauhoitut. Sitten mä olin sillä lailla, että mullahan oltaisiin myönnetty niinku paljon isompi silloin niinku heti alkuun. Että miksi mä nyt pystyn sitä korottaa. Ja sitten mä juttelin mun kaverin kanssa, joka on pankissa töissä, sanoi, että niin, että kai sä ymmärrät, että tommonen koko ajan korottaminen, niin se lasketaan niinku riskikäyttäytymiseksi, että sen takia ne pisti sen niinku jumiin. Sun olisi pitänyt vetää se 10 kiloa suoraan. No, sun olis pitänyt saman tien laittaa se, mutta tajuuks sä, että nyt mulla hiittaisi niinku 10 kiloa perseeseen. Nyt mulla on, itse asiassa, se on, mä katkasin sen kortin, niinku jo way back, ja mä oon hyvään malliin maksamassa sitä takaisin. Mutta luottokortin kokoinen... kakkakikkare on mun vaassani poikittain. No, kyllähän siitäkin selviää. Pahin rahamoka ehdottomasti luottokortti. En suosittele luottokorttia tällä hetkellä kenellekään. Varsinkaan semmoiselle, kenellä on taustaa osamaksuista. Mulla oli, siis mä oon todella hyvällä mallilla mun osamaksujen suhteen. Mulla oli niitä niinku oikeasti ihan järkyttävä kasa tossa niinku kerääntynyt ton dokaamisen ajoilta. Mutta mä oon melkein, en nyt ihan kaikkia, mutta tosi hyvällä mallilla maksanut niitä pois. Kohta kaikki. Joo, ja siis se fiilis, en mä tiedä pystyykö joku samaistumaan, mutta kun sulla on osamaksulla joku tuote, ja sit sä maksat viimeisen erän, niin sä jotenkin vähän niinku saat sen tuotteen niinku uudelleen. Niinku mulla oli iPad mini, tai siis on vieläkin, niin mä maksoin sen vikan erän pois. Sitten mä oon sellainen, että mulla on uusi iPad.
Ihan oikeasti. Se oli ihana tunne. Ja mua ilahdutti se monta päivää, että on nyt mun ja kukaan ei tule hakea tätä, vaikka se ei nyt oikeasti tulisi muutenkaan. Velkoja. Velanperiä tulee sun oven taakse ja potka se oven sisään. Pah! Maksappa. Kuulapää. Velkasi. Kuulapää. Mikä on isoin kertaostos, mitä sä oot ikin tehnyt? Niin kuin rahalla. Ei silleen, että sä oot ottanut vaikka velkaa ja ostanut, vaan ihan käteensä. Eli osamaksui ei lasketa? Ei. Tuleeko mieleen? Varmaan toi työpaikka lounas. Ei oikeesti. Nyt kysyit tosi paha. Työpaikka lounas. Se oli niinku vitsi siitä. Ollaanko sadois euroissa vai tuhansis euroissa? Varmaan saa. Ehkä mopo. Mopo varmaan. Mopo mä ostin niinku saman niinku suoraan. Mitä se oli vähän yli tonni? Joo. Derby Atlantis. Natsa. Tiiäks, mulla on vale muisto. Tiiäks, kun sulla on muisto. Niin ihan varma muistaa, että näin tää tapahtuu, mutta sit kun sä rupeet kelaa sitä, niin oot sillä, että toi ei kyllä voi pitää paikkaansa. Joo, mulla on muutama kans tollanen, että onks mä nähnyt tosta asiasta unta? Joo, kato, mun valemuisto on semmonen, että silloin kun mä olin mopo-ikäinen, niin nää bomber-tyypit, nää, jotka teki niinku moottoripyörällä näillä niinku jotain siistejä temppuja, niin se oli mun mielestä supersiisti juttu. Joo. Niin mulla on semmonen valemuisto. Valemuisto. Mä en oo ikin kuule kukaan nauraa ennen kuin ne alkaa kertoa tarinaa, ennen kuin ne edes aloittaa sen ei, alkaa nauraa. Kuvittelyttää. Mulla on semmonen valemuisto, että mä ajan Porin puuvillan ohi ja sit mä menen niinku sillain, mä nostan jalkani sillain niinku keskelle sitä mopoa. Keskelle sitä niinku mopon penkkiä ja sit mä nostan itteni siitä niinku sillain, että kädet on, siis, okei, mä koitan selittää tämän siten, että mä ajoin mopolla ilman käsiä seisten siinä penkillä. Että mä seisoin siinä penkillä ja päästin kädet irti ohjaustangosta. Tämmönen, siis mä muistan tämän niin kuin se olisi tapahtunut eilen, mutta eihän noin nyt oo voinut tapahtua. Oot sä ajanut mopolla ikinä ilman käsiä? Muistaakseni. Joo. Se oli tai hauskaa. Tai siis hypoteettisesti. Se oli hauskaa. Mutta älkää kokeilko kotona. Tarkistetun tiedon mukaan olen aina ajanut liikennesääntöjen mukaan. Aina. Paitsi Nil kertoi, kun sain sakot. Mä oon aina noudattanut lakia, paitsi silloin, kun mä en noudattanut. Joo. Siis itse asiassa oli mun synttärit. Ja me oltiin mopoilees kaverien kanssa. Niin. Mä olin mopoilais kavereen kanssa, niin kaverit oli vähän nopeampia ja ne kerkes valoista, mutta mä ajoin punaisia päin. Kello oli joku 3 yöllä, siis aivan täysin tyhjä Porin keskusta, mä ajoin päin punaisia. Siis oikeesti siinä on semmonen Fortnite-vittu puska, niin sieltä ajaa Maija niinku sillä lailla, ja ajoit päin punaisia. Mä oot, ootteks te oikeesti kytännyt tossa koko yön? Mä oon ensimmäinen niinku mopoilija täällä niinku 3 tuntiin, te ootte täällä ollut niinku... Istumas. Ihan oikeesti pelkästään mua varten. Ja sit mä muistan, että mun kaverit vielä koitti ylipuhua ne poliisit, että ette te nyt voi antaa teet sä pikavoittoa tosta, kun äijällä on synttärit ja kaikki. Ja sit sä sait. Ja se oli jotenkin vielä kringe hetki, kun se oli mun ekat sakot. Niin mulla oli niinku lompakos rahaa jostain syystä käteistä, niin mä koitin tarjota niillä poliiseille niinku sitä rahaa, että mun ei tarvis niinku diilat sen ongelman kanssa myöhemmin. Niin mä olin, että voiko mä nyt maksaa tän heti tässä, jos ne on, että ei kyllä ihan toimi tää juttu tollain. Mut en mä tiedä, jos ne olis ollut vähän ei-rehellisiä poliiseja, niin ne olis voinut ottaa mun rahaa ja sanonut, että joo, tämä oli tällä selvä, tämä. Ne olis voinut ottaa sun rahat ja olla sen jälkeen, että sä yritit just lahjoa meidät, että nyt sä oot syytteessä tällaisesta lahjuksesta ja nämä rahat takavarikoidaan meidän puolelta. Lähdepä tuonne poliisiasemalle. Ja sit uudestaan vielä toiset sakot siihen. Onneksi ne oli kivoi poliisei. Ja siis korruptio ei ole Suomessa. Se on nyt todistettu. Olisiko sulla katsojien rahamonka tarinoita? Joo, mä just avaan tästä. Katsotaas. Mä voin kertoa siinä välissä, että mun Instagram löytyy nimellä.
Oltiin Hietsussa ja valittiin Jango, lähdettiin kotiin päin. Tiedätte, että Jango maksetaan äpissä eikä autossa. No, matka päättyi Pakilaan ja oltiin niin kännissä, että maksettiin kuljettajalle 40 euroa käteisellä. Seuraavana aamuna tajuttiin, että ei helkkari, lompakosta puuttuu eilen nostettu 40 euroa ja tililtä lähtenyt myös saman verran. Tarinan opetuksena on se, älä käytä taksia liian kännissä. Mun kaveri on tehnyt sama. Joo, sä kerroit mulle tosta. Mun kaveri on tehnyt samaa, maksanut Jangon käteisellä. Mut mihinköhän... Tarina ei nyt kerro, mitä varten se 40 nostettiin tossa. En mä tiedä. Oon ottanut omiin nimiin kaverin lainoja ja muita laskuja. Toi on siis, ja ei se tarvi edes lukea enempää. Toi on ihan saatanan tyhmä. Ja maksan niitä loppujen lopuksi itse. Muutamia kalliita laskuja on edelleen ja on joutunut pilkkomaan niitä osiin, että pystyn maksamaan niitä. Mä sanon sulle, älä... Onko nyt? Kyllä ei. Onko ihan oma syy? Oh. Kyllä mäkin, siis anteeksi nyt sille, joka niinku tätä kuuntelee, mutta kyllä toi nyt taitaa olla ihan sä oot oma tietoisesti syy. Ja sä oot tietoisesti tehnyt paskapäätöksen ja suostunut tekemään paskapäätöksen. Ei joten... siis, niinku, se on sit eri kysymys, että kuka tässä oli dick, niin totta kai se, kenen niinku velkoja nämä on. Sehän oli oikein niinku, koko vartalokyrpä, mutta pieni. Niin ei siis digin leimaa tämä tarinan kirjoittaja ei tästä saa, mutta oma syy leima. Kyllä napsahti, leimasin. Miksi toi piti aseen latausäänen toi mun leimasin? Ja pakko just sanoa tähänkin väliin, että siis sukulaiset ja tällaiset niinku ystävät, kaverit, tutut, ketkä lainaa sulta rahaa tai muuta vaan tällaista, niin Älä mee sekoittaa sun ihmissuhteita rahalla. Älä lainaile ihmisille rahaa. Se on huono tapa. No, sanotaan näin. Jos sä haluut halvan tavan selvittää, että onko joku sun kaveri tai sulle lojaali tai aito ihminen, laina sille 50, kun se pyytää ja sano päivän, milloin sä haluut, että se maksaa takas. Sopikaa se päivä. Jos se ei maksa sinä päivän, niin sä tiedät, että se ei arvosta sua se ihminen. Onko joku sulle tällä hetkellä rahaa velkaa? On aika isonkin summa. Puhutaan tuhansista euroista. Odotatko saavas takas? En odota saavani takas. Toivon saavani takas. Ja mulla on kyllä juridiset keinot tämän rahan hankkimiseen takaisin, mutta tällä hetkellä en tarvitse. Tää on niinku itselleni sellainen ihminen, ketä on ollut mun elämässä pitkään, niin en mielellään haluaisi käyttää tällaisia juridisia keinoja. Mm-hmm. Ja niin, elämä välillä kohtelee joitain ihmisiä paskasti ja joitain paremmin, mutta 90% siitä, mitä sulle tapahtuu, on kiinni siitä, miten sä siihen suhtaudut. Loput 10% on se, että mitä sulle tehdään. Sait sä kiinni tosta? Jollain tavalla. Että mitä sun elämässä tapahtuu, niin 90% siitä on se, että miten sä suhtaudut siihen asiaan. Ja 10% on se, että mikä se tapahtuma oikeasti on. Mä oon aika, tai taustastani ehkä johtuen, niin mä oon aikanaan ollut aika velkainen jätkä. Mut vittu kunnon rotta. No en mä nyt tiedä, onko se rotta olla velkaa, jos ne maksaa. Niin, jos sä maksat. Kyllä mä, tietääkseni olen velkani maksanut, tai ainakaan niinku, ei ole kuulunut perästä, että en olisi maksanut. Että. Joo, itse asiassa yksi mun vanha kaverikin on mulla velkaa vielä. Satoja euroja, mitkä se lupas maksaa heti, kun se saa rahaa. Eipä pari vuoteen siitäkään kaverista kuulunut. Kyllä se Instagramia päivittelee jotain siistejä kuvia ja tälleen näin, aina silloin tällä tulee eteen, mutta eipä ole rahoja maksanut. Velkane ei. Joo, tiedätkö mikä on kringatilanne? Tosi kringatilanne. Joku on sulle velkaa, eikä ole maksanut sitä. Ja sit se soittaa, että saisinko mä lisää velkaa. Äijä, mä sanoisin suoraan kuuntele. Mä en oo punainen risti. Mä en oo mikään hyvä tekeväisyysjärjestö. Jos sä tarvit rahaa, niin sun pitää hakea sitä jostain ihan muualta. Tossa tuli mieleen yksi niinku kovimpia mic droppeja, minkä mä oon ikinä heittänyt. Mentaalisavuke oli ihan uusi juttu.
ja niin kuin, mulla oli jo semmoinen pieni niin kuin seuraajakunta. Pöhinä näin, päällä. Pieni, pöhinä. Tarkoittaako pöhinä, niin kuin, siis mä oon ymmärtänyt, että pöhinä tarkoittaa niin kuin huumeiden käyttöä. No siis, mutta toisaalta jos sä oot niin kuin... Kyllä me ollaan aina sanottu, että tuolla oli kauhea pöhinä päällä. Niin. Että jos siellä on paljon jengiä, tiedätkö, joo, tiedätkö, silleen liikkuu. Vähän sama, että niin kuin paljon porukkaa. Onks, kun niinku pöhisiä, niin se tarkoittaa mulla huumeiden käyttäjä, mutta sitten se tarkoittaa myös semmoista niinku startup-yrittäjää, joka niinku menee ja juo, tiedätkö, 00 bissee ja niinku verkostoituu. Ja, mä en oo kuullut tolle. Ja tämmönen LinkedIn ja niinku tämmönen. Joo, mä oon kuullut vaan tuon pöhisiä, että se on niinku kaman käyttäjä. Joo. Mut joo, jatka vaan. Mihin tää mun juttu oli? Mitä mä olin edes kertomassa? Paras mic droppi. Mikä on paras mic droppi? Mentaalisavukkaan alkuajat. Niin oli lauantai-aamu. Saattaa yksityiskohdat vähän muuttua tai ikivanhemmin, mutta joku lauantai-aamu kellotti, että sä jotain 6 tai jotain. Mä nukun mun ensimmäisen oman kämpän, omassa kämpässä, ovikello soi. Sitten mä oon vaan oven, what's up? Niin kuin 6 aikaa aivan täysin räjähtänyt. Siinä on 2 jotain niin kuin nuorta naista, tai ehkä pikemminkin tyttöä. Itsekin olin tosi nuori silloin vielä. Sitten on sellainen, että hei mentaalisavuke, onko sulla heittää pari röökiä? Sitten mä oon niin kuin, anteeksi, mitä vittua tää tapahtuu? Miten te edes tiedätte, missä mä asun? Miksi te ootte mun niin kuin oven takan 6 aamulla? Niin... siis mä oon vähän niinku ylpeä, että mä niinku keksein tämän heiton. Mä oon siinä niinku oves kiinni tälläin, tuijotan niinku semmoselle epäuskoiselle ilmeelle niitä 2 nuorta naista. Sitten mä sanoin, että mä en oo mikään vitun kela. Ja vedä se oven kiinni. En tiedä mitä, jäikö sinne käytävää sitten tai jotain, mutta mä en oo mikään kela. Mut niinku, jos te 2 nuorta ja nyt vähän vanhempaa naista, kuuntelette tätä podcastia, niin pistäkää mun DM-viestiä, koska mä haluan kuulla, että mitä tossa oli niinku taustalla. Miten ne tiesi, missä mä asun? Joten nyt vanhemmat naiset, laittakaa Alekselle DM-viestiä. Hei. Toi kuulosti vähän väärältä. Mä oon onnellisesti parisuhteessa. Toi kuulosti vähän väärältä. Se kuulosti just siltä, miltä sä halusit, että se kuulostaa. Nyt mä haluun lukea seuraavaksi katsojan tarinan. Ok, mä selaan TikTokia sen aikaa. Otin lainan faijalle 2 autoon. Velka karvaa yli 120 kiloa. Faija jätti maksamatta koko lainan. Maksoin 5 vuodessa velan pois. No, halpa hinta, että sain huijarin ulos omasta elämästä. 120 keilaa jonkun muun velkoja ja ne vittuu jää vielä sen nimiin ne autot. Vähänkö söis? 120 kiloakin alkaa olla jo semmoinen raha, että mä joudun niinku heräämään aamulla töihinkin sitä varten. Mä annan ihmisille tällaisen ilmaisen neuvon, ei tarvi maksaa mitään. Tää on ihan täysin ilmainen. Älä koskaan takaa kenenkään lainaa. Mä toistan ton vielä yhden kerran. Älä koskaan takaa kenenkään lainaa. Jos pankki ei myönnä... Mulla olisi tässä varma juttu. Mulla on tässä ihan niin kuin varma juttu. Ikinä ei ole sellaista asiaa kuin varma juttu. Ja jos joku sanoo teille, että mulla olisi varma juttu, 110% todennäköisyydellä se ei ole varma juttu. Mä sanotan niin kuin nyt. Mä oon nähnyt ton tapahtuvan monta kertaa. Mä oon nähnyt tollasen keissin tapahtuvan mun läheisille, että ollaan menty takailemaan lainoja 10 000 eestä. Ja sit se, kenelle ne on taattu, ei ole vaan maksanut. Ollut vaan fuck it, en mä jaksa. Mulla on mun omassa elämässä nyt liikaa ressejä, en mä jaksa maksaa mitään lainoja. Ja sit nämä ihmiset joutuu kuseen, ne joutuu maksamaan 10 000 euroja lainan, 100 000 euroja lainan mahdollisesti. Ja se, kenelle ne on taannut sen lainan, niin se omistaa ne tuotteet. On se sitten talo, on se auto, on se vene, ihan mitä vaan. Mua on pyydetty takaamaan lainoja, omat sukulaiset. Mä oon aina sanonut, että ei. Ja siitä on ehkä jotkut ottanut vähän herneen nakkaan. Ottaako? Sit mä sanon, että se ei ole mun vika, että sun taloudellinen tilanne on se, että pankki ei myönnä sulle lainaa. Jos vittu pankki, kenellä on 100 miljoonia euroja, ei myönnä sulle lainaa, niin miksi minä, kenellä ei ole lähellekään tollaisia rahoja, myöntäisi sulle lainaa? Näytänkö minä ihan vitun uuvatilta? Anteeksi tää mun kiroilu, mutta niinku, raha-asiat on sellainen, mikä saa mut menee 0-100. Ja varsinkin se,
kun ihmiset olettaa, että sun pitäisi jotenkin auttaa niitä, koska mä olen sulle sukua tai mä olen sun kaveri. Ja vitun sama, ei mua kiinnosta. Hoida sun omat raha-asiat. Mä hoidan mun omat. Jengi on välillä niin tyhmi, ettei mitään järkeä noissa jutuissa. Ja sit ihmetellään, mihin nämä kaikki rahat meni, kun tein tota. Niin, just niin. Ja kaikkien kanavan tilaajien kesken arvotaan lainantakauspaketti. Mikä keissi on? Kaikkien tilaajien kesken arvotaan 1000 € lainaa Aleksi Rantamaalta. Eli jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin nyt on sinun mahdollisuutesi voittaa 300% korolla Aleksilta 1000 € lainaa. Korko tulee voimaan 7 päivää lainamaksusta. Lainasaamisesta, sori. Mikäköhän tyhmi asia, mihin mä oon käyttänyt rahaa? Joo, me oltiin juhliin polttareita, mun friendi polttareita. Mä olin aika kännissä siinä vaiheessa ja miksi mä sanon me? Mä ostin pullon pöytään tällaista kallista vodkaa, olikohan se Grey Goose -merkkistä vodkaa. Oli 300 € makso pullo ja siihen Red Bullit kylkeä ja sitten me tykitettiin, se oli sellainen hirveä kokoinen, 1,5 litra pullo. No pönttö. Pönttö. Me tykitettiin se ja mä sain mahtava idea sen jälkeen. Mä ostan toisen. Make sense. Ei mitään. Baariin laika taas mennä vähän reilu 1000 sileeksi. Suuri piirtein. Tää ei oo niinku vitsikysymys, vaan ihan niinku oikea kysymys, että oliko morkkis? Seuraavan päivän ei ollut morkkista. Mm-hmm. Eikä ehkä seuraavin viikkoin, mutta niinku nyt kun mä kelaan tota juttua, niin silleen, kyllä mä vähän niinku kelaan, miksi mä tein jotain tollaista. Onko toi nyt niinku jälkikäteen kelattuna, niin onko toi enemmänkin semmoinen hauska juttu, että ei hitto, tuli tommonenkin tehty, vai niinku, onko toi niinku hauska juttu vai kringe juttu, niinku sun muisto, no, niinku, missä lokerossa se on? No sanotaan, jos hauska on 0 ja kringe on 10, niin mä sanoisin, että ehkä enemmän siinä niinku 3. paikkeelle. Et on se vähän kringe, mutta on se silleen, me heitetään kavereitten kanssa siitä läppää. Et äijä muista, että meillä on videoit just, missä me juotetaan sitä polttarisankaria siis suoraan siitä pullosta, että tällaisia hauskoja juttuja. Niin, et kyllä toi on ihan hauska muisto ja silleen ainakin muistaa loppuelämänsä, niin kuin kaikki, ketkä oli osallisen. Et oli superhauskat polttarit. Ja sitten on kyllä käyttänyt rahaa tyhmiin juttuihin muutenkin. Johonkin hankintoihin. Esim. Äijä, mua harmitti niin paljon. Ostin just uuden paidan. Siis tällaisen 15 €, tiedätkö, perus yksivärisen valkoisen paidan. Joo. Ja sitten mä kävelin se päällä kotona ja siinä hinkkas se lappu koko ajan, tiedätkö, täällä sivussa se pesulappu hinkkas koko ajan mua kylkeen. Ja sitten mua ärsytti se niin paljon, että mä vaan ostin ton. Ja siinä oli sakset siinä pöydällä. Mä katoin niitä, sit mä olin, nää, en mä jaksa. Ja mä vedin paskaks. Se irti ja paita paskaksi. Mä olin just ostanut sen tuntia aikaisemmin. Joo. Ja paita paskaksi. Tägit ei ole kiinni enää. Se oli siinä. Paita roskiin. Mä olen tavallaan fiilaan tota, koska... Ja vaikka toi on niin pieni summa, mut kun toi on niin turha asia. Mä nappaan kiinni tohon, mut ostin 85 € T-paina. Älä edes kysyä. Mut siis, niin. Okei. Mutta välillä sä saat käyttää itseäsi rahaa. Et loppupeleissä 85 € on paljon, mutta niinku, sä et käytä hirveästi rahaa. Se oli älyttömän hieno T-paita, mutta ja siis merkkipaita obviously. Ja siinä oli semmoinen niinku printti, seläs, iso printti. Käytin sitä pari kertaa ja pesin pari kertaa. 85 € T-paita, niin toisen pesun jälkeen niin se printti sieltä selästä niin alkoi halkeilla. Fuck that. Mutta itse mulla oli joku toinen juttu tosta. Sä tartut kiinni siitä, että mulla hajosi se paita. Sä sanoit, että sä tartut siihen kiinni tai jotain tällaista. Ai niin. Joo. Niin se 15 €, niin sehän ei sinällään ole niinku whatever. Mm. Mut onko sulta ikin varastettu rahaa? On. Niin se ei ole, sille ei ole niinku sinällään väliä, että onko se mitä sulta on nussittu, niin 5 € vai 500 €. Mut se on niinku... Se jotenkin tuntuu vähän niin kuin, että joku olisi koskenut suhun ilman lupaa, tiedätkö? Saat sä kiinni, mitä mä meinaan? Niin kuin, että se,
se, että kuinka paljon sulta varastettiin, ei sinällä ole niin, niin kuin tärkeää, vaan se, että sulta varastettiin. Joo. Mä kerron tälleen lyhyesti, mä oon ehkä kertonut tää joskus aikaisemminkin, mutta siis oltiin tyyliin 5-6 luokalla, oltiin Arena Center Myllypurossa pelaamassa säbää kahden mun isot heittomerkit kaverin kanssa. Mm-hmm. Toinen näistä oli niinku mun kaveri ja toinen oli tää mun kaverin kaveri, sellainen tuttu. Kaikki me käytiin samaa koulua. Mun äiti oli antanut mulle, vai oliks mä saanut jostain pullopanteista, 5 euroa. 5 euroa, tiedätkö, helvetin ryppyinen 5 euro seteli, mitä mä olin vaan pitänyt, tiedätkö, jossain mm-hmm. lompakossa ja tälleen taskussa. Ja mä laitoin sen mun lompakkoon, koska mä halusin käyttää sen siellä, että mä saan ostettu jotain syötävää itselleni. Mm-hmm. Mä ajateltiin, että mulla on koko päivä siellä tälleen. Pelataan säbää ja pidetään hauskaa. Ja mä luulin oikeasti, että nämä tyypit on mun niinku hyviä frendejä, että nämä on hyviä tyyppejä mm-hmm. tälleen. Mä käyn vessas ja kirjaimellisesti sillä aikaa nämä äijät oli nussinut sen 5 euro seteli mun lompakosta. Siis 5 euroa. Äijä, mä en edes valehtele. Ja mä huomasin, että niinku mun reppu vai missä se oli kassi oli silleen niinku eri kohdassa, mihin mä olin sen jättänyt. Tai silleen, tiedätkö, että sä näet, että siitä on liikutettu, joo, joku koskenut. Joo, kun on käynyt oikeesti. Niin joo, siellä. Niin sit mä olin silleen, että no mä käyn ostaa jotain niinku limua tai jotain. Et mä käyn ostaa jotain, tuutteko te mukaan? Ja molemmat niinku kääntyi heti silloin, kun mä sanoin, että mä käyn ostaa jotain. Niin sit ne oli, aa, onko sun rahaa tai tälleen. Sit mä oon, joo, että mun niin kuin äitityyli antoi mulle 5 euroa. Ei me nyt. Ja sitä ne sano vielä, joku meille ei ole rahaa. Mä vaan, okei. Okay. Mä otan mun lompakon, tarkista, onko se 5 euroa siellä. Lompakko, siellä on Matti. Siellä on vaan Matti siellä kukkarossa. Ja koko halli on tyhjä. Me 3 ollaan siellä, ei ketään muuta. Kukahan sen ja mä kävin vaan? Mä kävin 2 minuutin ajan täällä vessassa. Ja mä sanon tälleen, noni, että olette ottanut mun rahat, että näyttäkää teidän, tiedätkö, taskut. Joo, eihän olla. Mä oon tälleen, näyttäkää, tiedätkö, onko teidän lompakot? No joo, okei, näyttäkää ne sisältä. Ja sit se mun frendi näytti. Silloin oli ihan tyhjä lompakko. Ja sit tää toinen äijä, se kauan väitteli munkaan. Se on, joo, tässä avaa sen. Siellä on 5 euroa seteli siellä sisällä. Mä sanoin, että sulla ei ollut rahaa. Sähän sanoit, että sulla ei ollut rahaa. Joo, mä unohdin, että mulla oli 5 euroa. Älä voi vittu, kun tarvii tuommoista niinku oikeesti. Saatana kakarat. Joo, sit mä sanoin jotain. Pitäis antaa niinku. Sit mä sanoin jotain, että te ootte kyllä ihan veen kusipäitä. Ja silleen, että mä lähden menee. Ja sit mä vaan lähdin sieltä. 5 euroa maksoi ystävyys. Joo, ja sen jälkeen mä enää hengannut niittäkaan. Ja mä olin hengannut tää mun kaverinkikaan tyyliin, tiiätsä, 3 vuotta. Kuunteleekohan ne Mika Keissi podcasti? Toinen kuuntelee ainakin. Tää ketä ei varastanut. Koska mä näin se kadulla kerran. Ja sit tota, se jotain sanoi mulle, että joo, äijät, joo, se podcasti tälleen. Mä, joo, kyllä. Kyllä. Mut ei siinä. Tsemppiä äijille. Ja toivottavasti teet on enää niin rotti, että varastat jengiltä 5 euroa seteleet. Se on kyllä aika fyysinen. Mult, 20 mult. Niinku tota, ikinä sitä ei saatu todistettua, mut mulla on kyllä vahva mulla, epäilys. Mulla on vahva epäilys, että kuka sen tota syyhki mun 20 euro setelin sieltä Vapauden kadun tuota. Meinas läppä lähtee yli, mutta 20 joku käänsi multa ja mulla on vahva epäily, ja jos kuuntelet tätä tota podcast-jaksoa, niin tunnet piston sydämessäsi ja hei, Mobile Pay on auki, että pistäpä takaisin tulemaan, jos näin ja kaikkien vuosien jälkeen tunnet piston sydämessäsi 20 eurosta, jolla ostit varmaan Kespalta kahvia tai pelasit pelikoneeseen. Ja tota, mä sanon Aleksi puhelinnumero tässä nopein, niin kaikki voi laittaa Mobile Pay. Eli +358. Instagram, et mentä. Oikeesti. Joo, rahamokia on tullut tehtyä ja tuossa oli paljon, itse asiassa mulla on yksi tarina vielä tähän loppuun, mä luetan ja sitten voidaan lyödä tota, hommat purkki. Oma äitini kavalsi minulta 80 000 euroa. Tosi tapahtuma. Tarina alkaa siitä, kun 2013 oma isäni kuoli äkillisesti sydänkohtaukseen alkoholin johdosta. Täten jäi mä äitini kanssa asumaan kahdestaan. Minulla on myös 2 veljeä, jotka asuivat eri osoitteissa. Tiedossa oli siis minulle iso summa rahaa isän kuoleman johdosta. Veljeni sitten lupasi hoitaa nämä raha-asiat turvallisesti siten, että rahani olisivat tallessa myöhemmin, kun niitä eniten tarvitsisin.
Ai, kuulostaa nyt jo väärältä. Perheemme oli suhteellisen hyvävarainen isän ollessa elossa, rahahuolia ei ollut. Kuoleman jälkeen kuitenkin äidistä tuli huomattavan vähävarainen, koska ei ollut enää tulonlähdettä. Income. Eikä meillä ollut varaa mihinkään ylimääräiseen. Äiti alkoholisoitui entisestään. Vuosiahan sitten kului, kunnes huomasin, että äiti alkoi koko ajan saamaan vähän enemmän rahaa. Päässäni alkoi sitten kolkuttamaan, että mikäs tämä homma on. Älyttiin veljeni kanssa, että jotain on tekeillä. Yhtäkkiä työttömällä äidilläni oli rahaa ulkomaan matkoihin sekä kaikkeen muuhun hömpötykseen, mitä maailmasta nyt sattuu löytymään. Mutta kaikki ei tämä ei täsmää. Vastausta en saanut, vaikka monesti kysyin, mistä rahat ovat peräisin. Ilmoitin tästä kuitenkin sosiaalihuoltoon ja sitten alkoi tapahtua. Äidin pankkitili ja rahasiirrot paljastivat kuitenkin kaikille, että hän oli kaikki nämä vuodet käyttänyt minun rahojani holtittomasti, ostanut ulkomaanmatkoja, alkoholia, merkkivaatteita. Tästä sitten mentiin käräjille ja oikeuteen. Tuomio tuli äitilleni ja rahat ovat palautumassa oikeaan osoitteeseen. Ei vielä tiedetä milloin. Eli siis toi oli todennäköisesti alaikäinen, tiedätkö, lapsi. Jep. Ja äitillä on ollut toi hallintaoikeustili. Jep. Siis toi on aika monelle on käynyt toi Suomessa. Eikö Suomessa ole sellaisia lukitettuja pankkitilejä, että se aukeaa vasta silloin, kun se lapsi täyttää 18, jos tapahtuu joku accidentti tai jotain muuta. Ei ihan toi nyt tollain voi mennä. Ihan uskomaton. Siis käsittämätön juttu. Mietitkö sä omalta lapseltas käännät 80? Ihan sama paljon. Sun omalta lapselta, joka ei edes ole pyytänyt syntyä tänne maailmaa, niin sit sä vielä käytät sitä hyväksi. Et sä oot niin itsekäs ekaksi, että sä haluut lapsen. Se lapsi ei ole pyytänyt syntyä. Ja sit sen jälkeen sä oot niin itsekäs, että sä vielä hyväksi käytät sitä sun omaa lastas. Siis hold up. Hold up oikein. Klassikko. Ei, mä menin vähän niinku sanattomaksi tosta, tiiätsä. Tai niinku, mulla tuli semmoista, niinku tää ei tapahtunut mulle, mut mulla on nyt en mä pystyis puhumaan. Pitääks meidän lyödä tää pakettiin? Mä menin niinku täysin sanattomaksi tosta. Mä oon niinku jopa vähän vihanen. Niitäis. Joo, sanottavaksi metää, niin sillä nuotilla, eli sanottomuusnuotilla, niin haluaisin muistuttaa, että rakkaat Yle Areena kuuntelijat, niin muistakaahan lisätä Mikä Keissi -podcast teidän suosikkeihin, niin pysytte sitten ajan tasalla siitä, että mitäs me täällä oikein kohdatamme. Mm. Kiitos kaikille kuuntelijoille, varsinkin Yle Areena OG:ille. Nähdään ensi jaksossa taas. Ja me näemme ja kuulumme ensi jaksossa. Pys. Moi. Mikä Keissi?